Alasta olla ilman seffiä. Onko ihan vitu seffi outfitti? Onko ihan vitu seffi nää hanskat ja kaikki? Pyörittelen nyt vähän sen. Mä puhuin Tomi Joonalle. No nyt säkin voit pyöritellä. Ei vittu sä oot kyllä. Ylivoima. Tomi älä ampu kehetel. Hei hei. Oi, mid. Miks täällä oranssilla muuten evitä fräkeä? Joona, Joona, mitä sä teet? Mä en nähny sitä missään vaiheessa. Joona, mitä heille fräkeä? Joona, skeeps fräkeä. Mikä kukaan tällä kertaa? Kato nyt, voi vittu! Voi helvetti. Joo. Joo. Tää on perintö. Kiinni maalla. Oho! Mitä se oli tolleen? Joo. Vähän lipsuu. Nyt tulee Frans mamma, vähän lipsuu. Enoks, katso tää. Se on siellä vitu ylhäällä. Turpa kiinni. Tartsa. Tuli pieni juutaloin näkään. Se oli vahinko. Miksi? Mitä? Siis se Frans ampui tässä Pavlilla, kun se Pavlilla. Tää plani. Mennään. Jätiks just naati omiin jalkoihin? Nois. Pyöritä vähän nakki. Oi. Pikka. Ai. Miten toi voi osua ton? Älä enoks ää? Ei. Mitä vittu? Ai vittu! Mulla on vähän alasta lolla. Tero päin. Ah. Jouni voi tulla tiimaa. Enoks voitko spektaa mun? Aha, nyt ei ihan. Peli jop. Ei! Ne on korjannu sen! Ei voi runkata nää möllillä! Ei! Eikö kukaan? Rämpytää ahtaa. Siis mä rämpytän! No kuule, sitä... Mä en ostanut tän rullin tätä kitaraa. Ei vitulla. Leikot sen yhden. Tehkää nyt yhden helpeen. Tää joo. Paula nyt kartsa! Aha! Missä se on? Tihällä. Ai vissiin. Minkä nyt se saa? Hello, your computer has virus. No, mitä vittu? Mitä vittu on se sieltä? Mitä? Vent. Ai saa! One insight. Tää M4 on kyllä röpöttää ihan liikaa nyt. Heveni on se, me A-saitti. Varo Heveni, Joona. Joo. Joo, niin. Voi vitun! Heveni! Mitä? Mitä? No mä luulin, et... Mitä sä luulit? Mä sanoin...